No niin. Ei se voi tulla kyllä tulla. Joo, ei mennä nyt tästä sitten. Mene viekään sen pois tää. Aivan ensimmäinen tupakisoja. Tärkeä. Niin kun sais rauhas polttaa. No se ei mene justiin niin kuin tämä potilas haluaa, niin sit siitä saattaa tulla nyrkki ja nyrkki heilahtaa. Et onhan näitä ollut sillä lailla, että on. Täällä tulee aika pitkäksi. Sairaalahetki on aina tunti. Kyllähän noin parhaansa yrittää noin hoitajat, että heille siitä suuri kiitos, että tekevät loistavaa työtä. Sitten syömään. Katsotaan, mitä ruokaa tulee ja koska. Iäkkäille tarkoitetuilla osastoilla ei ole oikeanlaisia virikkeitä näille nuorehkoille potilaille. Sairaalassa ei ole heille muuta tekemistä kuin makaamista ja ruoan odottelua. Nyt se on 11.04. Onko se hyvä, että sä pidät meitä ajan tasalla? Kyllä. On mukava, että porukassa on semmoinen, joka tuntee kello. Kyllä. Kyllä tuntuu väsyttävämpi ja mitään hyvä. Kyllä tää täältä vielä. Kello on 11.04. Kuulitko tolkki? Kuulin. Kumala korvalla. Vai tölkkikö sun nimes oli? Käymään päiväkahvilla. Mä oon tässä kun niitti, mä en lähde mihinkään. Kuinka pysyviä alkoholin aiheuttamat vauriot yleensä ovat? No se riippuu siitä, kuinka kauan alkoholia on käytetty ja minkälaisia määriä ja näin. Että, työ on tehty, missä oli tutkittu paljon alkoholisoituneita ihmisiä ja puolen vuoden raittiuden jälkeen muutoksia voitiin todeta tapahtuneen siis parempaan suuntaan, että he toipuivat siitä. Mutta puoli vuotta on tosi pitkä aika olla ilman päihteitä ja alkoholia. Niin paljonko se kello oli? 11.11. Kello on 11.11. No niin olikin. Kappas mautti käsin. Mä olen valehtunut äänimäkän alkistissa. Käytännössä se kokemus on, että siihen kovin, kovin harva pystyy. Ja tietysti sairaalassa moni aina ajattelee, että nyt se on loppu. Varsinkin tietysti täällä meillä näkyy sitten sitä toista ääripäätä. Ja se monasti säikäyttää, että nyt se on loppu. Että tommoseksi en halua, mutta kun palaa siihen arjen elämään, niihin samoihin kuvioihin, niin se on ilman tukea varsinkaan, se on kovin vaikeaa ja haasteellista. Tää ruokaa siellä on. Täällä tarjoillaan koskenkorvaa ja konjakkia. Ei ole tarjottu mulle ainakaan. Ruoka tuodaan pitkäksi venyneen odottelun jälkeen. Kaikkien ruokahalu ei kuitenkaan ole tallella. Jorma pitää linjoistaan huolta ja syö niin sanotusti kevyt lounaan. Mitä se on? Mitä se on nimeltään sitä? No onko se jotain Lindströmin aiheesta? Merimies Piivia. Saisko tänne jotain ruokaa? On suoraan sinussa. Onko varmaan? Maito ja kaljaa. Etkö syö edes perunaa? Ei. Saisko tänne ruokaa? Saat. Odota pieni hetki. Tuliko mulle nyt? Ei, kun tää on kuule sua. Jaa, ei ollut mulle. Ei ollut tämä vielä. Ei ollut tämä vielä. Onko se mulle? Ei. Tää? Haluatko sä loppua? On. Haluatko mieluummin lusikalla syödä vai haarukalla? No mitä se on? Se on Lindströmin. No kyllä mä haarukalla mieluummin syö. Mitä mitään tukkua? Sillä ei koskaan ole jonka eteenpäin. Sitten tarpeen ne viinat, ei saa syötyä. Tämän kolmikon viinat ovat vaihtuneet pääosin maitoon ja mehuun, mutta millä määrällä sitten voi juoda aivonsa pilalle?
No siihen ei valitettavasti tai onneksi ole mitään ihan merkkiä tai määrää. Se on hyvin yksilöllistä. Tietysti alkoholin käyttö pitää olla aika pitkäaikaista ja määrät pitää olla aika suuria, tämmöinen aika ympäripyöreä sanonta, mutta mitään semmoista merkkiä ei todellakaan ole, että voisi sanoa, että mitkä on ne turvarajat. Ikääntyneet saisivat juoda vain 2 annosta kerralla ja 8 annosta viikossa. Nuoremmilla rajat ovat korkeammat, mutta mikä on kunkin henkilökohtainen raja, sitä ei tiedä kukaan. Mikä se meidän heikko kohta kullakin on, jollakin se on se maksa, jollakin se on se pää. Ja alkoholin käytöllä voi tuhota niin ihan sillä juomisella ne aivonsa. Kyllä ennen riitti viinaa ja naista, ja laulu aina soi. Kyllä elämä on paskamaista, nyt valittaa vai voi. No millä mielin sä nyt katselet tulevaisuuteen? No, hyvin sekavin tuntein. En mä tiedä yhtään kotiuttamisesta. Pääsin mä koskaan edes kotio. Ja autolla ajot taitaa olla ajettuna, kun mä en oikein pysty tuolla vasemmalla kädellä tekemään yhtään mitään. En mä saa edes näitä sormia suoriksi taivutettua, kun tää on mennyt tämmöiseen koukkuun tää käsi. Siltä tuntuu nyt, että ei olisi pitänyt. Kyllä tuntuu. Minkä takia? Harmittaa. Mikä sua harmittaa? Tässähän se on lopputulos nyt, että kun sairasi. Millä tavalla sä oot sairas? Minulla on aivoinfarkti. Mä en saa öisin esimerkiksi nukuttua ollenkaan. Tässä ollaan. Kummakin otan pois. No mitäs kun sä nyt ajattelet taaksepäin, niin mitä sä muuttaisit, jos vois elämässä muuttaa? En mä oikein tiedä. Kai se alkoholi oli pahasta, jos se vaikutti tähän halvaukseen. Jättäis olisi ilman ryppäämättä, niin tää varoitukset kaikille muillekin. Haluaisitko sanoa jotakin semmoiselle, joka nyt tällä hetkellä vielä juo? Että lopettaa se juomisen. Miksi se kannattaa lopettaa? Ettei käy niin kuin minulla. No niitä on paljonkin, mutta täytyy sanoa, kun Rautavaara vasta päivääkään vaihtaisi pois. Nämä rajasairaalaholot saisi vaihtaa kaikki pois. Elämä on tänne tuonne ja kai se vie poiskin sitten. Tässä oli tämän illan silminnäkijäkertomus. Ottakaa kantaa, lähettäkää palautetta ja keskustelkaa A-tuubissa. Millä määrällä viinaa järkikulta lähtee lopullisesti? Hyvää illan jatkoa.